No ihan vaan muutamaihan tällainen. Täällä on kuitenkin jostain paparazzi-lehdestä, mutta ole hyvä vaan. Jaa, paparazzi-lehdessä. Häiritsikö teitä kamera yleensä? Ei häiritse mitään. Siis sillä tavalla, että se ei. Mites tuota, onko se media kohdellut teille jotenkin kaltoin? Ei, kyllä se nyt on ihan kohtuullisen kriittisesti, mutta ei mitään erityisen kielteistä. Mites mä oon joskus lukenut Uutta Suomea, niin onko teillä siellä kolumni? Blogi on. Siis siinä Uudessa Suomessa? Joo, joo siellä joo. On semmoinen blogipalvelu, missä aika monella muullakin. Voiko sinutella? Joo, ei minua saakaan teitä. Kui? No saa. Mites tuota, miltä se nyt tuntuu, mikä se siis, että... Että miltä tuntuu niin kuin se vaan olla tässä prosessissa nyt? No, vaalityötä tehdään innolla ja innostuneesti. Oletko aikaisemmin ollut? Olen ollut kunnallisvaaleissa herralla. Just, joo. Ja näin perusasiat, siis pakkoruotsi. Mä kannatan vapaa-valintaisia kieliä, eli saa itse valita, mitä kieliä opiskelisi. Mukaan lukien siis ruotsin, toisaalta mielellään turvaan ruotsinkielisille palveluja heidän äidinkielellään. No ylivoimakai on, olet vastaan. Olen vastaan. Just, siitä sinne enempää. Ja. Sun äidinkieli on siis kuitenkin... Kurdi. Aivan. Meilläkin on kahden suuri vähemmistö ruotsin suomalaisia siis. Ruotsissa suomalaisia, joilta... Jos ei jotain kieltä käytä, niin se unohtuu sillä tavalla sitten. Joo. No mitä, kun mä oon aina tehnyt noita vaalikoneita tässä enemmän tai vähemmän, niin mitkähän sä et ois ollut siellä? Kun mä oon aika vihreä ihminen niiden mukaan ainakin, että siellä ainakin 80 on ylhäällä Espoossa, Helsingissä. Mutta minkälaisia kohan ne sitten voisi olla? Mistä me taidetaan olla eri mieltä? Sitä yritän miettiä. Ylivoimasta. Pakkoruotsissa sä olit... Siis en kannata pakkoruotsia. Kannatan aivan. Sitä, että ihmiset saa sitä opiskella, jos haluaa. Aivan. Nyt tuli jotenkin... Mä en aika väsynyt tähän. Onko se hyvä ehdokas? Tähän näin... Mutta mitäs jos... Menettekö perussuomalaisten kanssa, menisittekö hallitukseen, jos mahdollista? No, todennäköisesti ei. Meillä on niin paljon erimielisyyksiä, että ei meidän kannata olla samassa. Onko siellä tehty joku päätös? Siis ei kai varsinaista päätöstä kumpikaan. Molemmat puolueet on kyllä sanoneet, että ei mahdu tässä maan puolueeseen. Onko tekijänoikeusasiat läheisiä? Kyllä ne sillä tavalla, että joo, ymmärrän. Lex Nokia. Lex Nokia. En ole hirveän innoissani siitä. Onneksi sitä ei ole myöskään hirveästi sovellettu. Mites Tuija Brax kuitenkin niin myöntyi ja teki kompromissia siinä? Sanotaan nyt näin, että vihreät kuitenkin vastustivat tämä. No, ei pitäisi olla. Nyt yhtäkkiä muistaa, että aika yhdessäkin taisit kuitenkin olla siinä mun listalla. No niin. Tein, mutta kaikkea hyvää, ei mitään, ihan kunhan vaan kulttuurihistoriaa. Kiitos.